Jes, otetaan tänään sitten vähän kevyempiä aiheita, kevyempiä päähän kohdistuneita iskuja ja mitä näiden kuntoutuksesta voidaan ammentaa sitten vaikka istumatyöläisille tai koululaisille, niin kaikki päähän kohdistuneet iskut ei ole niin vakavia, aina ei lähde taju ja käy huonosti. Joskus isku on silleen kevyt, että lihaksisto ottaa se hyvin vastaan, mutta siitä voi näissäkin tapauksissa jäädä sitten muutoksia sinne silmien ja niskan lihaksiston seudulle. Nämä jos ei me itsestään pois tai niitä ei sitten hoideta, niin niillä on sitten vaikutuksia muuallekin kehon toimintaan. Eli täältä tulee isku, niin vaikka niskat siellä, kylkiluukoppa ja lantio, niin kaikki siellä yhdessä työskentelee ja ottaa se isku vastaan ja sitä kautta myös sitten pidemmän päälle niin se heijastuu myös jalkoihin. Joissain tapauksissa näkyy asiakkaille ihan selkeitä akuutteja muutoksia myös esimerkiksi nilkkojen toiminnassa päätällien jälkeen. Ja istumatyössä, kun asento on staattinen, silmät keskittyy siihen näyttöön, niin vastaavanlaisia jännitystiloja vaikuttaa, että syntyy sitten silmien toimintaa ja niskan toimintaa. Ja kun tehdään useita tunteja päivässä, niin ne voi olla sitten aika isojakin muutoksia ja sen jälkeen sitten pikkuhiljaa syntyy selkävaivaa, nilkkavaivaa, vaikeuksia ehkä hengittää liikunnassa ja muuta vastaavaa. Ja sama juttu, sit meidän nykypäivän koululaiset, niin istutaan paljon ja tabletteja on koulussa ja vapaa-ajalla ollaan puhelimella, niin sama juttu se on siellä koululaisilla, että olisi hyvä kaikkien vanhempien ja isovanhempien ja muutenkin lasten kanssa työskenteleviä tiedostaa, että jos on niskat kipeä, vaikea liikkua, jne, niin siis silmät ja niskat sieltä myös tsekata jos näitä ei sitten hoida kuntoon, niin pitkäaikaisvaikutukset voi olla ikäviäkin, eli se mikä siellä mahdollisesti alkaa silmässä ja niskan seudulla, niin se vaikuttaa tuolta, jos tulee veto toiseen suuntaan, niin sieltä tulee sitten paine toiseen suuntaan lantiolle ja jos se tila jää sinne kehoon, niin se lisää sitten elimistön yleistä jännitystilaa, jonka jälkeen voi sitten olla vähän niin sanotusti pipotiukalla ja ei ehkä huvita liikkuu, myös pallea ja sitä kautta hengitys on siellä mukana ja pahimmillaan voi sitten, että jos ei ole hyvä olla, niin vaikuttaa sitten sosiaaliseen elämään ja nukkumiseen ja ehkä syömiseen ja kaikkiin tämmöisiin yleisiin hyvinvoinnin osatekijöihin, niin eikä hoideta silmä- ja niska-asiat hyvissä ajoin kuntoon niin eläkeläisiltä, istumatyöläisiltä kuin etenkin sitten koululaisiltakin. Ja jos studioaiheita haluaa ehdottaa, niin laita viestiä, niin käydään tässä simppelisti läpi. Kiitos.